Tervetuloa kuuntelemaan Omalla äänellä podcast-sarjaa, joka on tehty Nuorten ystävien klubitalojen yhteisöissä. Nuorten ystävillä on 3 klubitaloa Pohjois-Suomessa. Klubitalo Pönkkä Oulussa, Klubitalo Tönäri Kajaanissa ja Klubitalo Roihula Rovaniemellä. Klubitalotoiminta on matalan kynnyksen yhteisöllistä ja vapaaehtoisuuteen perustuvaa toimintaa. Klubitalojen kautta tarjotaan mielekästä ja tavoitteellista tekemistä, tukea arkeen, työllistymiseen ja opintoihin. Nuorten ystävien klubitalot ovat aloittaneet toimintansa vuonna 2012 ja vuosien varrella klubitaloillamme on ollut mukana yli 1000 jäsentä. Omalla äänellä podcastin 3. kaudella käsitellään klubitalojemme verkostoja ja yhteistyötä erilaisten tahojen kanssa erilaisista näkökulmista käsin. Yhteistyöstä on puhumassa sekä yhteistyökumppaneita että klubitalojemme edustajia, heidän omalla äänellään. Tervetuloa Omalla äänellä podcastin 3. kauteen, jonka aiheena on klubitalojen yhteistyö muiden toimijoiden kanssa. Ensimmäisessä jaksossa aiheesta ovat keskustelemassa kaikkien 3 nuorten ystävien klubitaloja vastaavat työhönvalmentajat. Ja jos tässä aluksi nyt esittelette itsenne ja kerrotte vähän, että mitä te työksenne teette. Kuka haluaa aloittaa? Joo, minun nimi on Katariina Hentilä ja olen Kajaanin klubitalon eli Klubitalo Tönärin vastaava työhönvalmentaja. Erittäin haasteellinen kysymys vastata, että mitä minä työkseni teen. Tähän voisin sanoa, että kaikkea, mutta ensisijaisesti minun tehtäväni on huolehtia, että klubitalo toimii ideologiansa mukaisesti. Selvä. Ja mennäänkö sitten järjestyksessä? Elikkä minä olen Jaana Dutoit ja olen tässä Oulun klubitalolla, Klubitalo Pönkässä vastaavana työhönvalmentajana. Ja yhdyn tähän Katarinan lausahdukseen, että tehtävä on huolehtia, että klubitalo toimii ideologian mukaisesti, mutta ajattelen, että työnkuva on hyvin monipuolinen, että huolehditaan klubitalon arjesta, henkilöstöstä, jäsenistä ja toiminnasta yleisesti. Ja sitten toinen Jaana. Joo, mä olen Rovaniemeltä Klubitalo Roihulan vastaava työhönvalmentaja. Ja tässä tulikin tosi kattavasti, että samoja töitähän me tehdään joka klubitalolla, kaikki vastaavat työhönvalmentajat. Joo, kyllä. Mulla ei oikeastaan tuohon lisättävää. Omalla äänellä. Jos sitten kerrotte vähän, että miten yhteistyö työpaikkojen ja oppilaitosten kanssa toimii. Esimerkiksi näin, niin kuin, jos ajatellaan vaikka, että teillä on työhön valmennettava jäsen, joka haluaa töihin, niin miten te aloitatte sen prosessin? Varmaan uskallan puhua muidenkin suulla tässä, mutta että kyllähän se lähtee siitä jäsenestä itsestään ja hänen toiveistaan, että mitä siellä ehkä on taustalla ja halutaan ja selvitellään niitä asioita, vahvuuksia ja kartoitetaan osaamista ja sitten kun sieltä alkaa se kipinä löytyä ja että mitä kohti lähdetään kokeilemaan ja kulkemaan, niin kontaktoidaan sitten, oli se sitten työhönantaja tai jos on jokin opinahjo, niin vaikka koulutuskokeilua, mutta että hyvin jäsenkohtaisesti lähdetään sitä polkua rakentamaan. Jaanat voi täydentää sitten itse työhönvalmennukseen liittyviä asioita. Joo, mä oon siinä tuossa ihan samaa mieltä, että siitä jäsenen niin kuin tarpeesta, että mitä kohti hän haluaa mennä. Ja sitten tietenkin siinä tulee mukaan myöskin sitten pikkuhiljaa niin se verkosto. Et taas, että jos on työtön työnhakija, niin sitten siinä on TE-toimisto mukana tai ohjaamo tai osaamo, niin kuin meillä Rovaniemellä. Joo. Ja tietenkin sitten ollaan myöskin sille työnantajalle tukena tässä koko prosessissa. Näen, että ne kontaktit sinne työnantajiin lähtee just niistä ajatuksista, että mitkä ne on ne
tavoitteet, mihin haluaa työllistyä. Että onhan niin kuin valmiita verkostoja jo ja työnantajayhteistyötä, mitä taloilta tehdään, että johon on työllistetty aikaisemmin tai on töissä jäseniä, mutta sitten tietysti ihan uusiakin avauksia, että jos on jäsenillä mielenkiintoa jollekin tietylle alalle tai on mielessä joku ihan tietty paikka, niin sitten otetaan sinne yhteyttä ja luodaan niitä uusia kontakteja ja uusia työnantajamahdollisuuksia, työmahdollisuuksia jäsenille sitten. Ja ehkä tähän yhteistyöhön liittyen on tulossa mielenkiintoinen opinnäytetyö tälle syksylle. Terveisiä vaan Sannalle siitä, että meillä tutkitaan sitä, että miten työnantajat ovat kokeneet tämän nuorten ystävien klubitaloilta saatava tuettu työhönvalmennus, minkälaisia kokemuksia siitä työnantajilla on. Syksyllä olemme vähän viisaampia sitten silläkin suunnalta, että miten he ovat kokeneet sen yhteistyön. Omalla äänellään. Kun tässä on tästä työhönvalmennuksesta nyt ollut puhe, niin kuinka iso prosenttia teidän jäsenistöstä tämä työhönvalmennus koskee? Kuinka paljon jäsenistössä on sellaisia, jotka nimenomaan haluaa päästä töihin? No, jos tässä nyt mietitään 3 talon kokonaisuutta, viime vuodelta esimerkiksi tilastoja, niin yli 100 ihmistä on ollut työhönvalmennuksessa kaikilla taloilla yhteensä ja opintovalmennuksessa yli 80. Eli kyllähän se on iso osa meidän aktiivijäsenistä, jotka tavoittelee joko sitä koulupaikkaa tai työpaikkaa. Ja summa on varmaan paljon isompi siinä mielessä, että heille, joiden haaveena ja semmoisena pitemmän tähtäimen päämääränä on se työ ja työelämä. Joo. Eli ei välttämättä juuri nyt ole työhönvalmennuksessa, mutta pyrkivät. Niin. Joo. Menevät sitä kohti. Omalla äänellään. Klubitaloilla on paljon muutakin toimintaa kuin yhteistyö oppilaitosten ja työpaikkojen kanssa. Mitä muita yhteistyökumppaneita klubitaloilla on? Oppilaitosten ja työnantajien lisäksi tehdään paljon yhteistyötä myös muissa niin kuin työhönvalmennusverkostoissa, alueellisissa esimerkiksi. Ja lisäksi ainakin Oulun klubitalolla tehdään paljon tämmöistä niin kuin kulttuurihyvinvoinnin sektorilla yhteistyötä, että on sitten paikallisia kulttuuritoimijoita. Esimerkiksi nyt on Oulun sarjakuvakeskus, joka toki tekee kaikkien nuorten ystävien klubitalojen kanssa nyt tätä sarjakuvapajaa, mutta sitten myös kulttuuriosuuskunta Ilme on Oulun alueella semmoinen ja paikallisia taiteilijoita muutenkin, joiden kanssa tehdään yhteistyössä erilaisia kulttuurihyvinvoinnin projekteja. Ja tähän väliin semmoinen tulevasta huomautus, että kun tuo sarjakuvakeskus tuli tuossa esille, niin seuraavassa jaksossa meillä on sitten haastateltavana heidän puoleltaan ihminen kertomassa, miten yhteistyö heidän näkökulmastaan on sujunut, mutta haluaako joku teistä lisätä tähän vielä jotain Rovaniemen tai Kajaanin osalta? Joo, no mä voisin Rovaniemen osalta, tuli jo mainittuakin se Ohjaamo ja Osamo niin kuin tähän työnantajayhteistyön lisäksi, mutta sitten myöskin Kelan ammatilliset kuntoutukset, kaikki tahot, jotka sitä työtä tekevät, eli Resiina nuorten ystäville ja sitten muut paikalliset toimijat. Nuottivalmennus on yksi, saattaa olla jollakin jäsellä välietappi sinne työmarkkinoille ja tämmöisiä yhteistyökuvioita. Niin ja toki jokaisella jäsenellä on se oma yksilöllinen verkosto. Siihen voi kuulua sosiaalitoimen puolelta, voi kuulua työllisyyspuolelta, sitten siellä voi olla sairaanhoidollista ja ne voi olla hyvinkin isoja verkostoja, joissa sitten ikään kuin ehkä luovitaan ja pidetään yhteyttä muihinkin toimijoihin ja monesti ehkä taloilla ne omat avaintyöntekijät on niitä, jotka yleensä tietää aika tarkkaan sitten jäsentenkin osalta sen koko verkoston ja pitää yhteyttä muihinkin. Mutta ne on hyvin moninaisia ja varmaan kahta samanlaista niin kuin konklaavia siellä ei ole taustalla kenenkään kohdalla, että pienistä puroista hyvinkin isoihin verkostoihin ja
yksilötasolta ihan koko klubitalotasolle. Ja jos miettii vielä sitten taas laajempaan kuvaan, niin mehän kuulutaan myös Suomen klubitaloverkostoon. Ja sitten voidaan siitä vielä ajatella, että myös Euroopan Clubhouse ja International Clubhouse, että tämähän on valtava verkosto sitten, kun lähdetään miettimään niin kuin aina isompaa ja isompaa kuvaa. Et toki toimitaan jokainen niin kuin paikallisella tasolla ja yksilötasolla, mutta me ollaan myös iso, hyvinkin suurta kokonaisuutta. Ja samoin minulle tulee mieleen tässä, että jokaisella klubitalollahan on myös tämä oma taustaorganisaatio, joka meillä on sitten Nuorten Ystävät. No. Mutta eteläisillä klubitaloilla esimerkiksi Eskot ry on useamman talon taustaorganisaatio, niin niidenkin välillä tapahtuu tämä yhteistyötä sitten. Omalla äänellään. Klubitalon toiminnastahan iso osa on tietysti jäsenlähtöstä. Sanoitte jo tuosta työvalmennuksesta, se lähtee jäsenen tarpeista, mutta sitten nämä muutkin yhteistyöprojektit on monesti silleen, että jäsenistö ilmaisee kiinnostusta johonkin tiettyyn aiheeseen, niin ruvetaan järjestämään sitä sitten yhteistyökumppanin kautta. Kyllä. Joo, hyvin usein se lähtee jäsenten toiveesta ja tarpeesta, mutta joskus ollaan myös siinäkin tavallaan onnellisessa asemassa, että joku ottaa meihin yhteyttä ja kertoo, hei, että haluaisin tarjota teille tämmöistä mahdollisuutta, että on tämmöinen projekti ja ollaan ajateltu, että oli sitten sopivaa kohderyhmää ja niin edelleen. Että jonkun verran myös niitä yhteydenottoja meille päin niin on haluttu tarjota meille sitten yhteistyötä ja ollaan kyllä niistä hyvin kiitollisia, että näitä on tullut ja toivotaan jatkossakin, että mitä yllättävimmiltäkin tahoilta sitten saattaa tulla näitä yhteydenottoja. Kiitos Katarina. Tuota piti kysyä seuraavaksi. Aha, no niin. Haluaako joku lisätä tähän vielä jotain? Niin kyllä tästä tuli mieleen, että niin kuin muut järjestöt ovat myöskin paljon mukana, että tavallaan jäsenistössä on paljon ihmisiä ja he toimivat useimmissa eri järjestöissä, niin tavallaan näiden järjestöjen välillä pystytään tekemään yhteistyötä, ehkä jakamaan tietoja ja niin kuin edistämään sitten sitä niin kuin kaikkien olemista klubitaloilla. Esimerkiksi Autismiliiton kanssa ollaan järjestetty koulutuksia klubitaloilla, joka auttaa meitä taas sitten ymmärtämään autismin kirjolla olevia ja pohtimaan sitä, että miten meidän klubitaloja voitaisiin niin kuin muuttaa siihen suuntaan, että siellä olisi kaikilla hyvä olla, myös autismin kirjolla olevilla. Joo, kyllä. Ja klubitalo näin niin kuin jäsenen näkökulmasta, niin voin sanoa, että yksi hyvä puoli tässä on se, että tämä on niin joustava systeemi, että täällä ei ole semmoista tiukkaa kehikkoa, mihin pitää mahtua. Omalla äänellään. No tämmöinen kysymys täällä, että minkälaista yhteistyötä on eniten? Mä olettaisin, että se painottuu aika paljon työhönvalmennukseen, vai mitä mieltä olette? Onpa hyvä kysymys. Se on niin yksilöllistä, että jos lähdetään miettimään niin kuin yksittäisiä jäseniä, niin jollakin se voi painottua hyvin vahvasti arjen hallintaan ja ohjaukseen vaikka niin kuin terveydenhuollon suuntaan. Et nyt en kyllä uskalta sanoa, että onko joku niin kuin kaikista eniten. Ja sitten kuitenkin ihmisen elämä on kokonaisuus. Ja harvoin siellä on vain yksi asia, joka vaikuttaa. Joo. Niin, että siihen työhönvalmennusprosessiinkin saattaa sitten liittyä kaikenlaista muutakin kuin pelkkä se työhönvalmennus. Kyllä siellä hyvin usein on taustalla jotakin muutakin. Että me ei olla niin mustavalkoisia kuitenkaan. Eikä ole niin tarkkaan rajattu se, että tämän kanssa tehdään tätä ja tämän kanssa tehdään tätä. Ei onneksi. Että tässäkin kohdassa ollaan joustavia, jos mietitään, että elämässä tulee tilanteita, jolloin tarvitaankin tukea johonkin muuhun, joka pitää ensin ehkä ratkaista ennen kuin voi taas lähteä kulkemaan kohti sitä isompaa tavoitetta. Joo. Me jäsenetkin tehdään yhteistyötä jonkun verran ulkopuolisten tahojen kanssa. Että täällä esimerkiksi meillä Pönkässä käy vapaaehtoisia vetämässä ryhmiä. On esimerkiksi eräs, joka oli meillä aikanaan harjoittelussa ja aloitti täällä ryhmän, jonka vetämistä hän piti niin paljon, että hän jatkaa sitä edelleen silloin, kun muilta töiltään kerkee. Ja sitten meihin otti muutama vuosi sitten yhteyttä eräs henkilö, joka ilmoitti, että hän haluaisi tulla klubitalolle tekemään jotain, niin nyt hän vetää minun kanssa kieliryhmää täällä. Että se toimii myös meidän jäsenten puolelta näin tämä.
ulkopuolisten kanssa. Tuohon jos saa niin vielä mainita sen, että Roihula siellä Rovaniemellä toimii samoissa tiloissa Balanssi ryn kanssa, niin sekin yhteistyö siinä samassa talossa antaa paljon useampia mahdollisuuksia meidän jäsenille. Joo. Jäsenille ja monipuolisempia toimintamuotoja. Tulee vielä meiltä mieleen se, että kun on näitä Haparan reissuja tehty, niin kuin nyt marraskuussa taas tehdään, niin niitäkin on tehty yhteistyössä muiden kanssa, että saadaan bussi täyteen. On ollut Vertoa ja Mahista mukana siinä, että se on hyvin monipuolista tämä yhteistyö, mitä tällä tehdään. Aina tarpeen mukaan voi sanoa näin. Omalla äänellään. Puhutaanko siitä vielä yhteistyöstä päättäjien ja niin poliitikkojen ja muiden kanssa? Niin teillähän on ihan viime ajoilta kokemusta tämmöisestä. Että... No joo, kyllä joo, että tuli meille Klubitalo Roihulaan käymään sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso. Ja saatiin hänelle kertoa sit meidän toiminnasta ja meidän pääsihteeri Arja Sutela oli myöskin mukana ja kertoi sitten lisäksi vielä Nuorten ystävien taustajärjestön toiminnasta, että se oli hyvää. Mutta tuosta vaikuttamistyöstä vielä niin kuin yhteiskunnallisestikin laajemmin, niin kyllähän se on niin kuin tärkeää saada niin kuin myös niiden ihmisten ääni kuuluviin, jotka eivät niin kuin itse sitä ääntä pysty jostain syystä käyttämään. Että kyllähän me ollaan oltu mukana monenlaisissa tapahtumissa. Ihan ollaan otettu yhteyttä. Meillä on ollut joka talossa on ollut tämmöiset vaalikahvit on ollut aina eri vaalien alla ja kutsuttu. Jossa on ollut ehdokkaita ja heitä on sitten jäsenten kanssa haastateltu. Että kyllähän se yhteiskunnallinen vaikuttaminenkin on tosi tärkeää. Joo, ja on oltu festareilla tässä männäkesänäkin niin useamman kerran edustamassa yhteisöämme ja taloa ja kaikenlaista. Ja vuotuiset avoimet ovetkin on tulossa joka talolle nyt tässä syksyllä, niin kyllä sinne päättäjille lähetetään kutsua ja pyydetään tulemaan tutustumaan talon toimintaan ihan livenä ja näkemään, että mitä me täällä tehdään ja millä lailla. Joo. Niin ja ehkä jotenkin tuohon voisi vielä sitten lisätä, että jos palataan sinne ihan alkuun se kysymys siitä vastaavan työhönvalmentajan työstä ja mitä me tehdään, niin kyllähän se myös on sekin vaikuttamistyötä ja sitten ehkä niiden tarinoiden ja tilanteiden lukemista ja muodostamista luvuiksi tässäkin taloustilanteessa, mikä on jokaisella hyvinvointialueella on kiristyksiä tiedossa ja hallitus tekee mitä tekee, jännityksellä odotetaan sieltäkin mitä lukeman pitää, niin myöskin se sitten, että me saadaan niitä niin kuin kylmäksi faktoiksi muutettua rahaksi, niitä meidänkin niin kuin aikaansaannoksia ja mitä hyvää me pystytään yhteiskunnallisesti tuomaan. Ja kaikki perustuu semmoiseen raportointiin ja tutkittuihin mittareihin. Ja, et ei ole mitään semmoista, musta nyt tuntuu, että näin on edistystä tullut tähän asiaan, vaan kaikki toiminta on mitattavissa ja raportoitavissa. Selvä. Kiitos teille keskustelusta ja palataan asiaan tulevien jaksojen merkeissä. Kiitos. Kiitoksia, kun saatiin tulla. Hei hei. Kiitos. Omalla